Tää on nyt tullut tuolta Kivistönmäeltä, eli noin puoli kilometriä vilkku päällä. Katsotaan, miten kauan tää nyt ajelee tässä, että onhan se hyvä tietysti, että sit vilkkua käytetään, joo, mutta oikein hyvä, että vilkkua käytetään. Nytkö se jo kääntyy? Ei se vielä kyllä osoita kääntymisen elkeitä. Seurataas nyt vähän tarkemmin tätä peukeuttia. No, mä en yhtään ihmettelisi, että paskeripäissään, viinipäissään suunnitellussa autossa se vilkku vilkkuu täällä takana ilman, että kuljettaja edes sitä niin kuin huomaa. Mut katsotaan, nyt se huomas sen saatana. Herran Jumala, meni vaan kilometri!